Mahtavaa huomenta, jengi. Meissä on tosiaan menossa reenaamaan nytte. Ne, jotka ei vielä tiennyt, niin me ollaan aloitettu siis Personal Trainer -saliohjelma Tiede Kanalainen ja Semir Ben Amorin kanssa. Ja, ne on pistänyt meitä vähän koetukselle nyt tässä muutaman päivän. Ja, tää on viikon 4. treeni nyt. Meillä on tässä Roope ja se oli se kaverilla yötä tossa. Ne vietti hyvää illan ja kohta lähdetään painamaan. Herranjumala. Me aloitettiin nämä reenit siis tiistaina, nyt on perjantai ja me ollaan niinku käyty oikeastaan koko vartalon läpi nyt aluksille vähän totuteltu ja tänään on nyt ehkä se raskain päivä sitten, kun on toi ylävartalotreeni. Nimimerkillä, että ollaan kumpikin laatattu täällä jo ekan viikon aikana jo, että kyllä se kertoo, että kuinka kovaa täällä niin painetaan hommi. Ei saatana, kattokaa kun saapu tänne. Treeneihin tullaan niin järkyttävällä vauhdilla, että lautakin kastu. Ja minä? No se. Millä fiiliksellä? Oh my god. Sitten kun sanon videolla. Siinä keskellä Senaatin torilla. Sulla täytyis laittaa GoPro päähän aina kun sä menet tuolla, saatais vähän kontenttia. Seuraava kysymys, millä mielellä ylävartalo treeni? Anteeksi? Millä mielellä ylävartalo treeni? Sattuuks paikat muuten eilisestä? Ei. On sattu ihan p***. Aijaa. Otas alkulämmittelee sitten. Penkkirannisto. Kevyillä painoilla liikenteessä, kun ollaan niin paskassa kunnossa. Tää on hyvän näköistä. Anna kuusi ja kuusi. Näistä puhuta ei nouse. Anna kuusi. Ei nouse. Mikä pössis? Hyvä. Joo, paina. Pysy se pleikkari ohjaankin kädessä paremmin kohta, helvetti. No niin, ja laitteeksi, annas mennä vaan. Hyvä tekee. Tänne kuolee. No niin, anna sitä runtaa. Ja aina kun muistat sen suojaukset, käsi lähtee, palaa siihen takaisin. Noin, nyt on heti paljon parempi, hyvä. Ei jumalansa. Hyvä jätkät, sit mennään. Noniin. Ylös, suorat. Ihmiset, nyt vittu vedetään. Tikkaa siinä voimaa nopeutta. Nyt näin, nyt tulee hyvin. Loppuun asti. Vedä. Hyvä. Okei, tikka. Yes. Ja viimeiset 3 kunnallis voimia. Tulee. Sanon, annan teille kyllä niinku 9.5 tästä viikosta. Tai 9+. Hyvä. Mitä? Meidän aamupäivän reenit on siis check. Illalla olisi lähtö Lontooseen. Nyt mennään himaan tekee safkaa, vähän chillataan ja lähdetään uuteen maahan. Meikäläinen ei ole ikinä käynyt siellä. Et olekaan ja siitä tulee kiva olla koneessa rikkinäisenä paskana. Selvittiin himaa ja nyt otetaan vähän easy ja hakataan FIFA Foot Championsia. Ja Niilo on löytynyt. Niin saatiin myös vieraileva tähti tällekin videolle. Terve! Olli tuli käymään myöhästä junasta. Tässä on tää ruoka, minkä rannista väsäs. 5/5. Ja vartin päästä pitäisi olla lähössä. Mut meillä on kaikki oikeastaan pakattu. Oho, tuolla on vähän pystyä. No vähän, mutta kaikki. No jospa mäkin pääsisin junnan nyt sitten. Se on sit siinä, matka kohti Lontoota alkoi juuri. On vähän painaa täällä. Hypätään sporaa ja sen jälkeen hypätään junaa ja sitten hypätään koneessa. Aivan. Rajalla oli taas ongelmia siellä. No niin, hymyillä. Niin, jos lähdettiin Kuopioon. No hei, jotain juomaa vois ottaa. Mitä juomaa? Suomalaista. Eiks nyt pitäis olla vaan ihan... Hei, come on. Ota nyt ihan varma. Otetaanko pieni vai iso? Ota se pieni. Se on se iso. Tää on hieno pullo, otetaan tää mukaan kanssa. Tulee se Sami Hedberg.
ladies and gentlemen, and a warm welcome to London Heathrow Terminal 3. No joo, täällä on vähän lämpimämpi kuin Suomessa, eikä ole. Roope tulee tuolta perästä. Kuka sieltä tulee? Aika vilu. Jep. Saavuttiin kohteeseen, nyt etsitään vähän reittiä hotellille. Vähän vielä ongelma se. Tulti ottaa yhdet tommoset mukavat tohon ja syödään kanssa. Oi. Kato miten isoja tämmösiä. Oho, au, oli kuuma. Kunnon niinku jytkettä. Täältä ketsuppia. Joo, maittava ruoka. 5 minuuttia meni, niin puhakautu tyhjätty molemmat. Sekä lautanen että olut. Selvittiin tänne asti, underground. Eli me mennään maan alle. Se on nyt se. Meillä nyt oli ihan selkeätä vielä, miten tää homma toimii, mutta eiköhän tää jotenkin tästä. Mihin suuntaan pitää muuten mennä? Mä oon tosi ulapalla tällä hetkellä. No, ei välttämättä. Ei. Vähän kassalaa. Mä oon vähän hämmentä tässä. Ok, turisti. Peilejä. Ok, turisti. Uskomattoman vanhan näköinen metro. Ei oo täällä, ei oo niinku Helsingin metro. Tää on tämmönen uusi. Hyvätään kyyti. Mitä? Täällä on kunnan tuolle. Joo, mä menen tähän puolelle. Joo, selvästi. Nyt lähdettiin oikeaan suuntaan, ei olla ihan varma. Ja täytyy tutkia noita, että mikä menee mihinkin. Neuvos. En oo ihan sataa varma nyt tästä. No. Mikä tässä on? Sirkuksessa ja... OK matka opas, no niin. Ja ollaan nyt kuule matkalla toisen metroon. No just sen näköinen, mitä on niin kuin yksi läpi. Missä me nyt? Ai tää on toinen puoli. Hei. Tästäkö mennään ylös? Tää on tätä paikallista lontolasta räppiä. Pyöräilykilpailu. Tää alkoi vähän saattaa vettäkin. Ei niinku mitään ymmärrystä mikä tämä on. Mutta joku. Me ajateltiin nyt, tässä olisi pitänyt ottaa kai toinen metro, niin me nyt ajateltiin, että me otetaan taksi. Jaa. No, en tiedä. En osaa ihan täysin sanoa. Etitään taksia tässä vähän aikaisesti, ajateltiin, että tullaan poikkeamaan tässä. Tossa olisi tollanen kylmä taksi, mutta on nyt liian kylmä. Makeen näköistä täällä on vähän värejä. Siinä on Londonaita ja jotain muita taloja. Tuolla takaa oli sitten, no ei nyt näy, mutta se oli tossa. Näkyyköhän tää takaikkunasta. Tuolla näkyy Big Ben, se on vähän rempassa ja tuolla jotain taloja ja joku sairaala ja... Se on muuten oikeesti sairaala. Mennään Ineksille. Aika magee hotelli. Tosta saa varmaan palo. Kato! Palo tuli. Magee. Morjesta. Jaha. Kai sä tutustut meidän valotussysteemiin. No siinä. Täällä on kunnon seksiluola. Laita valot päälle. Haluatko nähdä mitä täällä voi tehdä? No. Sä tuut ja sitten teet tälleen eka. Pistät eka seksivalon päälle. Selvä. Ja sitten... Sä pistät... Verran. Tuo on aika hävytöntä. Tää vessa on kyllä siisti. Mihin sä kaksi? Niin sä oot täällä. Tuo ihmetteli. Kukkuu. Tervetuloa Ronniston kokkikouluun. Anteeksi, mä olen baarimikkona, en kokkina. Eli tänään vuorossa suomalaista hyvää laatudrinkkiä, Kosken korva. Eli lirauskossua. Lira. Ja lantringi. Eijän vetää siellä kuivalihaa. Mm-hmm. Olis pitänyt ostaa kyllä toinen bussi lisää. Ja siellä vetelee vähän marspatukka. Oho, kyllä ruoka maittaa pojalle. On jo niin vaan lisää siinä ja onko mulle yks kännistä? No ei! Kinnas se tulee? No vedä se pätkä nyt loppuun. No mä oon kaikki vaan kerran mitä. Etkö? Hm? Etkö? Se on halpaa.